tervetuloa kuuntelemaan Laborinkinään toista settiä Kaustisen virtuaalifestivaaleilla 2020. Ensimmäinen kuultu kappale oli Alphyddan, joka on tulossa tänä vuonna single-julkaisuna ulos meiltä. Ja sitä seuraa laulukappale, valssi nimeltään Leikkien loitoten liitäen läheten. Jostakin se mukanaan viedä voi ja huohtaa ilmaan Pohjanmaan. Saan kun mielessäin näen nyt taas parit nuoni naistikkaat. Lattialle saapuu he tuon rytmin kuullessaan ja askeleisiin ihaniin, kuvioiden pyörteisiin. Haaveissani meen ja kanssas tämän tanssin jaan. Katsoisin sua silmiin, kun lattia pyörii ja ihmiset suvenee. Ja liikeistä kasvoista luettaisiin toisemme ennen kuin musiikki vaimenee. Mä näkisin sut, sä luottaisit mun, kun leikkien loitoten. Koska vaatia ei saisi liikaa sydämeen.